Sinut sietäisi piestää mokava nulikka ja pentu. Jättää nyt veljensä tuollaisen noitaakaan luolaan yksin. Käsittämätöntä. Ei olisi mikään ihme, jos se uni, minkä sinusta näin, kävisi toteen. Se, missä Venla piilotteli sinua hameen helmoissaan saavutuma pariksen pojan räätän. Hassua, sillä minäkin olen nähnyt merkillistä unta sinusta ja Venlasta. Siinä te kaulailitte yhdessä sampiolla, kun taivaan poikki lentää kihnötti vanha varis ja komeasti ruikkasi sonnat naamallenne. Nyt kyllä sait minun sappeni kiehumaan. Anna olla, Juhani. Eero on meistä nuorin ja päästelee silloin tällöin sammakoita suustaan. Se luottakoon hänen ristikseen. Säästä siis sitä sangen kiehumista sappeasi myöhempään. Sillä katso. Lukkarin torppa hämmentää. Totisesti, siellä näkyy lukkarin tupa kuin helvetin portit. Tottahan se on. Mutta Venla, rukkaset polttavat yhä karvanavakuna suussani. Mutta ei auta itkumarkkinoilla. Parannusta kohti, veljet. Ja kohti leijonan luolaa. Katsokaa tuota oravaa. Ei sen tarvitse murehtia elämän menoista. Ei tarvitse oravan lukea. Ei tarvitse. Laulkaamme siis oravan laulu muistoksi entiselle vapaudellemme. Vaan ketkäs sieltä saapuvat, itse Toukolan pojat, veljestemme veriviholliset, umpihumalassa kuin aina. Eivät ole Toukolan pojat sattumalta harhailleet Lukkarinmäelle, vaan heidän mielessään onkin aika ilkea pila. Ovat pirulaiset näet kehitelleet päissään pilkkalaulua 7 veljeksestä. Näin se kuuluu. Kiljukoon nyt kaiken kaula, koska mieli virren laulaa. Voimassa 7 miehen, voimassa 7 miehen. Lähti aamuin oltavassa, poikia on Juukolassa. Laitaka poikia jouli, laiska puskeja jouli. Salvapaita pieni poika, Anna Taulon aika poika. Karajuhtaja Jussi. Ankara poika Jussi, Tuomas seisoo niin kuin tammi, Hanka saana Abrahammi, Jukola Salomo suuri, Jukola Salomo suuri. Silmään on liuhuparta, mainitaan se ihmisvarka, syntinen satana kurja, syntinen satana kurja. Siinä oli himmoseita, himmoseita rasvateita, Vatahan kiehuva sylke, Vatahan kiehuva sylke. Lauli poika metsähääri, katselevi puita väärin. Märkänä nummia nurki, märkänä nummia tonki. Ihme tulee hänen huippu, pikku Eero liikas huippu. Jukola tiuskea rakki, Jukola tiuskea rakki. Siinä on niin veljesarja, niin kuin lammikarja. Voimalla 7 miehen, voimalla 7 miehen. Haippas poika mun ABC-kirjani! Siinä vasta 3 mies. Noniin, annapas sillä oikein komea suukka. Noniin. Ja niin loikkivat Toukolan pojat mukiloituna pakoon 7 veljestän vihaa. Voi herran nimessä, mitä menimme tappelemaan
Lukkarimäellä. Eiköhän meitä pian jo jalkapuu odota. Sinä ja sinun sielukkuutesi. Kaksi päivää on kulunut ja 7 veljestä ovat vihdoin selvinneet lukkarin luokse. Hampaat irvessä ja hikivaluen nuo rohkeat miehet jyystävät aapista ja takovat kirjaimia kovaan kallonsa. Välillä heilahtaa keppi. Au! Ja iskee jukuripäisiä veljeksiä heidän kovaan kallonsa. Juhani viettää suurimman osan opiskelustaan arestissa. Ja Timo vetelee hirsiä autoaan tietämättömänä maailman menosta. Poikkeuksen on tuottanut Eero, joka ihme kyllä jätti aapisen jo kauan sitten taakseen ja harjoittelee jo kovaa kyytiä tavaamista, muiden veljesten päntätessä vielä kirjaimia. Halloisia miehiä, syökää! Syökää kun vielä voitte! Nyt veljekset, nyt on aika. Minä en kestä tätä kuritusta enää ollenkaan. Näittekö miten se hullu mies iski minua kirjalla? Minkä minä sille voin, että pääni on niin kova? Nyt veljes, me säästämme tämän ruoan. Kiusa se on pienkin kiusa. Karataan kun vielä voimme. Onks sä hullu? Ei me voida karata. Tämä on minun sydämeni käsky. Nyt kun vielä voimme. Hän on, kohta tulee. Nyt ulos Eero, Lauri, kumpi vain. Nopeasti. Päin. Loistavaa. Juokse niin kauas kuin voi. Odota meitä mäellä. Tuomassa talleita. Nopeasti veliseni. Juhani, kiirehdi! Hyvä. Ja tulen. Juhani! Pakoon. Sulavasti sukkeloon! Juokse. Oh, mitkä penihot! Hei, kato mitä roskasäkkiä noikin on. Millä oikeudella te meitä tuomitsette? No mä teette niin roskaa, mitä helvetin mustalaisia. Häipykää jo täältä. Meillä ei ole mitään oikeutta tuomita meitä. Olemme aivan yhtä arvokkaita kuin te. Joo, puhu paltoria. Varokaa, etten noidu teidän susilaumaksi. Ai että oikein. Susilaumaksi, miksei saman tien sammakoiksi? Ei mä halun olla karnalla. Tulee juuri Lukkarin suunnasta. Kerronko heille sellaisia terveisiä, että seuraavaksi teidät nähdään jalkapuussa? Kerro hänelle saman tien sellaisia terveisiä, että painukaa helvettiin. Selvä on! Sellaiset terveiset minä kerron hänelle. Mutta kuulkaa kun ennusta. Tuleksi on menevä tupanne. Tuleksi on menevä saunanne. Ja surkeassa tilassa tulette samoamaan meidän seutuja. Verisesti tulee teidän taistella itsenne ja veljenne puolesta kaikkien petojen kanssa. Lähdetään lapset. Katsostun Tuollaisten petojen luoksemme me. Painukaa pois täältä ja viekää likaiset lapsenne samalla. Loppu. Mikä päivä. No niin, toivottavasti me nyt joudutaan jalkapuuhun. Joo. Veljet, älkää huoliko, laki on meidän puolellamme. Joo, just. Koska mielenne ovat noin rauhattomia, voisin kertoa teille sadun. No just.